tää liittelisen paita-episodin kärkeimmissä vaiheessa huomasit sen, mitä siellä lukee. Ihan hotellilla me saatiin meidän kamat, meni hotellihuoneeseen ja saman tien mä aloin syömään siinä aamupalaa, että mä olin valmis saatu peliin. Mä olin itse puhelimessa tyttöystävän kanssa, mä olin, että hetkenä pitää tarkistaa mun paita, että onko siinä nimi oikein. Mä katsoin, että siinä on yksi nimi väärin, mutta sitten mä menin katsoa uudelleen, että siinä kaksi kirjan väärin. Kyllä sitten laitetaan kaikille viestiä siitä, että pitää vangaa telkkarista. En tiedä kuinka moni ihminen tajuu sen tuossa pelin aikana. Mitä sä luulet, saadaan seuraavaan peliin oikein? Joo, kyllä mä sain oikein paineen. Tai siis niin ne sanoi, että se on oikein. Mutta katsotaan nyt sitten, että onko se oikein. En mä tiedä sinne, että kyllä se niin kuin loogisesti ajatella, että se mitä jenkit sanoo nimeen, niin että se menisi just tolleen. Mutta jos ajattelet nyt jatkoa varten, ensimmäinen matsi on nyt takana, niin luuletko, että se on rennompaa, helpompaa tästä eteenpäin? Joo, ihan varmasti. Että ei varmasti ennen peliä niin paljon. Niin kuin sanoin, että sitten kun peli alkaa, niin ei siinä sitten enää mitään perhosia sen jälkeen. Mutta kokonaisuuden ja henkilökohtaisesti, minkälainen matsi? No, oli vähän vaikea tästä vaikuttaa, mutta niin kuin, ekan puolen pelasti aika hyvä ja meidän konseptiin mukaisesti. Kyllä toisella puolella vähän lipsuttiin itseään puolustuksessa ja jätkäskoraat varmaan joku 90% meitä vastaan, että kyllä se on ihan liikaa. Kyllä tämä oli. Mutta Dallas kuitenkin pelasi 5-6 matsia Orlandossa, jotta oli meidän eka matsi. Kyllä oli hyvä päästä kentälle taas, kun se olisi parannut. Näkyykö sun mielestä jännitys sun otteessa? Sä tullut kuitenkin pari donkkia kärkeen kolmonen pohjaan, niin sehän oli henkkosta kuitenkin ihan ok. Siis se oli ihan samanlainen jännitys kuin aikas miesten maaottelussakin, että tosi iso jännitys pystyy penkillä siinä ennen peliä lämmittelemään, mutta sitten kun oikeasti pallo heitetään ilmaa ja sitten se on kuitenkin sama peli taas aina, että ei se kyllä se jännitys menee sitä mitään. Pelasit temmana tänään. Olitko varautunut siihen? No siis treeneissä suurin osaksi pelannut nelosta, mutta sitten tuli videopaliksi, että aloitan temmana nyt, niin se oli vähän. Mutta sitten aina, kyllä mä niinku osasin kaikki setit molemmat paikalta, että aina mikä siinä oli, niin oli ehkä vähän. Piti kerrata niinku pääsyä ja sivuraa kuvia tänne peliin temman paikalta. Mites kantaa ajatellen, onko sinut puhuttu pelata enemmän vitosta vai nelosta, niin kuin sitten kaudella kun jättelee kaikki? Ei meillä ole vielä silleen puhuttu, nyt vaan keskitytään tuonne peliin.